Tervetuloa tähän lopun ajat nyt ohjelmaan. Minun nimeni on Lassi Erpiö. Tässä ohjelmassa me käsittelemme Venäjän nykytilannetta. On hyvä muistaa, että 1980-luvulla Venäjän tai silloisen Neuvostoliiton ja USA:n välillä oli valtava kilpavarustelu. Ja koko 80-luvun aikana Neuvostoliitossa oli monenlaisia vitsauksia. Ja monet politbyron johtajat vaihtuivat, muistamme Andropovin ja myöskin muistamme Brezhnevin. Mutta 80-luvulla kaikki kärjistyi oikeastaan Tšernobylin ydinvoimalla onnettomuuteen, joka tapahtui lauantaina 26. huhtikuuta 1986 Ukrainan sosialistisessa neuvostotasavallassa. Tämän onnettomuuden kustannukset olivat noin 150 miljardia USA-dollaria. Ja on ymmärrettävää, että oikeastaan Neuvostoliiton hajoamisen yksi syy oli tämä valtava onnettomuus. Ja silloinen politbyron johtaja Mihail Gorbatšov, hän oli oikeastaan siihen aikaan se tärkeä poliittinen henkilö. Puhutaan perestroikasta eli uudelleen rakentamisesta ja glasnostista, joka tarkoittaa Mihail Gorbatšovin alulle panema prosessia Neuvostoliitossa. Sen tarkoituksena oli poliittinen ja taloudellinen järjestelmän uusiminen ja uudistaminen. Perestroika jatkoi ja aloitti prosesseja, jotka johtivat Neuvostoliiton sosialistisen järjestelmän hajottamiseen koko Euroopassa ja koko Aasian alueella. Perestroikkaan kuului paikoille jähmettyneen Neuvostoliitolle valtavan muutoksen. Ja perestroikka aloitti maassa myös matkan kohti kapitalismia, markkinataloutta. Ja siellä oli tämmöinen tilanne, että korkein neuvosto 1987 sääti lain valtion yrityksistä, jonka avulla nuo valtion yritykset sitten saivat suorittaa tuotantoaan todellisen kysynnän mukaisesti. Yritysten tuli kuitenkin antaa valtiolle osa tuotannostaan ja ylijäämät tuotanto, sen he saivat myydä sitten markkinahintaan. Ja yrityksille tuli myös velvollisuus sitten maksaa laitoksen ja yrityksen palkat ja kaikki menot, verot ynnä muut. Tämä muutos oli valtava ja koko 90-luvun aikana suuri määrä kansallisuusvarallisuutta Neuvostoliitossa tai Venäjällä, silloin Venäjällä siirtyy sitten oligarkeille Boris Jeltsinin valtakaudella, joka sitten alkoi 1991, jolloin Gorbatšov syrjäytettiin ja Jeltsin otti vallan ja se jatkoi aina vuoteen 2000 saakka. Perestroikan myötä kaikki Neuvostoliiton alaiset kansalliset osavaltiot saivat itsenäisyyden, muun muassa Ukraina, Valko-Venäjä, Georgia, Armenia, Baltian maat, siis Viro, Liettua ja Latvia, sekä Kazakstan, Kirgistan, Tadžikistan, Tatarstan, Uzbekistan ja Azerbaidžan, nämä viisi muslimi- tai islamilaista valtiota. Perestroikan myötä on hyvä muistaa, että Venäjä menetti myös suurvalta-asemansa. Siihen aikaan puhuttiin supervalloista USA:sta ja Neuvostoliitosta. Ja tämä on tärkeää tämän taustan ymmärtämiseksi. Perestroikka myös mahdollisti juutalaisten maastamuuton 90-luvulla. Se oli valtava. 1 miljoona juutalaista muutti Israeliin ja valtaosa heistä lähti nimenomaan entisen Neuvostoliiton alueella olevista osavaltioista. Ja kun Jeltsin sitten luopui vallasta vuonna 2000, tällöin nousi valtaan ja Venäjän johtajaksi Vladimir Putin. Hän oli entinen tiedusteluupseeri KGB:stä, silloisesta KGB:stä, ja hän tahtoo nimenomaan vastata historian kutsuun, nostaa Venäjä yhdessä Kiinan kanssa maailman johtavaksi valtioksi. Heti kolmannen hallituskautensa alussa Putin julisti palauttamansa Venäjän entiseen suuruuteensa, eli tuohon supervaltio- tai valta-asemaansa. Ja tämä politiikka, jota Putin nyt harjoittaa, on luonut vastakkainasettelun EU:n ja USA:n kanssa. EU:han ja USA eivät haluaisi, että Venäjä nousisi siihen vanhaan asemaansa. Mutta nyt on ymmärrettävä asia Venäjän kannalta. Ja tilannehan on se,
että on kysymys Putinin ja Venäjän kannalta sen kunnian ja suuruuden palauttamista siihen entiseen asemaansa. Nimittäin aika monet Venäjällä, nimenomaan Putin ja monet armeijan ihmiset ovat sitä mieltä, että Neuvostoliiton romahdusta on pidettävä nöyryyttävänä ja myös tuota supervaltastatuksen menettämistä. Muistamme Saksasta ensimmäisen maailmansodan, siis 1919 tapahtumat, miten silloin ja siitä eteenpäin Saksa joutui tuohon nöyryttävän rauhansopimukseen, Versaillesin rauhaan, joka sitten mahdollisti sen, että Adolf Hitler aikanaan nousi Saksan johtajaksi. Ja nämä tapahtumat, jotka silloin tavallaan laukaisi tuon maailmansodan, olivat sellaisia, että Hitler propagoi sen puolesta, että saksalaisia oli kohdeltu nöyryyttävästi tässä rauhansopimuksessa silloin ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Eli tämä kansallinen häpeä tai se itsetunto oli hyvin tärkeä tekijä. Nyt tänä päivänä Venäjä haluaa olla suur-Venäjä, jolla on messiaaninen tehtävä maailmassa. Ja tähän asemaan ja asevoimin ovat menneet 100 miljardit ruplat, jotka öljyn kaupasta on saatu. Öljy- ja kaasukauppa on mahdollistanut tämän asevoimien varustelun. Ja siihen on mennyt noin 90 miljardia dollaria joka vuosi. Aina tämän Putinin 15 vuoden valtakauden aikana rakennettu Venäjän tehokasta armeijaa, nyrkkiä tavallaan. Kun me ajattelemme Venäjää, niin Venäjässä on kysymys kansallistunteesta. Kyse ei ole pelkästään taloudesta, vaan äiti Venäjästä ja siitä, mitä tuo kansallislaulu kertoo, suuri ja mahtava Neuvostoliitto, suuri Venäjä. Kansa rakastaa maataan. Siinä ei järjellä ja realismilla ole sillä tavalla merkitystä. Puhutaan panslavismista, panrussismista tai isovenäläisyydestä. Tarkoituksena on siis saattaa tuo venäläisyys semmoiseen kunnialliseen asemaan ja mahdollisesti koota kaikki venäläiset yhteen. EUn ynnä muiden pakotteet eivät muuta kuin lisäävät tuota kansalliskiihkoa Venäjälle. Tämä olisi nyt hyvä muistaa. Ja kansa yhtenäistyy ulkoisen uhan edessä, eli USA:n ja NATO:n ja EU:n edessä. Mutta Venäjän kansa on tottunut niukkuuteen. He elivät jo toisen maailmansodan ja Pietarin piiritykset. He ovat oppineet kärsimään toisin kuin me täällä länsimaissa. Jotta me voisimme ymmärtää siis Venäjää, pitää ymmärtää sen kansan sielua, ajattelutapaa. Olin Venäjällä kerran uuden vuoden aattona ja kuulin, miten tuhannet ihmiset lauluvat ilman säästystä tuota kansallislaulua. Ja se laulettiin sillä tavalla hitaasti. Sen kuunteleminen oli jollain tavalla hyvin mykistävä kokemus. Se hartaus, se tunne, lataus, mikä siinä oli, se oli jotain aivan mulle outoa. En ole koskaan semmoista kokenut. Ja se kertoi paljon siitä venäläisten sielun maailmasta. On myös paljon puhuttu Putinista ja hänen vaikutuksestaan. Epäilemättä hänellä on paljon vaikutusvaltaa, mutta toimiko hän sittenkään yksin ilman kenenkään tukea tai valtuutusta? Ilmeisesti hänellä on armeijan vahva tuki, koska hän ruokkii armeijaa jatkuvilla määrärahalisäyksillä. Putin on myös luonut tämmöisen nassinuorten järjestön, ja hänellä on vahva KGB-tausta. Hän tuntee sotavoimat, hän on sen ylipäällikkö ja operatiivinen johtaja. Hän näkee myös itsensä Jumalan valitsemana Venäjän suurena uutena tsaarina, joka pitää huolen kansastaan. Putin on myös vahva ortodoksi, ja hänellä on hyvät suhteet kirkkokuntaan. Ja näyttää, että hän kunnioittaa Raamatun sanaa, ainakin periaatteessa, kuten me olemme tässä homoseksuaalismia ja lesbolaisuutta koskevassa asiassa huomanneet. Putin ei ole kuitenkaan yksi ja hänellä on tukijansa. Monet oligarkit ovat enemmän tai vähemmän pakosta hänen tukijoitaan. Mitä Kremlin sisällä sitten tapahtuu on arvoitus, mutta armeija on totta kai se vahva tuki hänelle. Kaikissa autoritaarisissa valtioissa, kuten Kiina ja Pohjois-Korea, armeijalla on hyvin keskeinen rooli ja vaikutus.
Putinin jälkeen tulee todennäköisesti toinen Putin tai tsaari, joka voi olla vielä ikään kuin mahtipontisempi lännen kannalta. Venäjä on koko ajan liittoutumassa tärkeimmän kauppakumppaninsa Kiinan kanssa ja myös Turkkiin päin on suhteita pidetty yllä sekä kaikki näihin Israelin vihollisiin, kuten Persiaan ja Syyriaan, joita se on aseistanutkin vahvasti. No onko kolmas maailmansota sitten todellisuudessa jo tavallaan alkanut, voidaan hyvällä syyllä kysyä. Nimittäin Ukrainan konflikti voi olla alku paljon pahemmalle kehitykselle, jota lännen pakotepolitiikka ruokkii. On kuitenkin huomattava, että tämä kaikki todellisuudessa, pakotteet, NATO-kortti, nämä kaikki vain lisäävät Venäjän länttä kohtaa tuntemaa vihaa ja aggressiota. Venäjällä on nimittäin nykyään USA-vastainen aalto, joka näkyy siellä muun muassa tiedotusvälineissä. USA ja NATO samastetaan toisiinsa. Ja tämä USA-vastainen propaganda on tapa kääntää huomio sisäpoliittisista ongelmista pois niistä ulkoisen maailmaan, joita ovat USA:n ulkoinen uhka. Ja USA-tahan pidetään nimenomaan syypäänä Neuvostoliiton hajoamisen jälkeisiin Venäjän kannalta nöyryyttäviin tilanteisiin ja käänteisiin, kuten Serbian, Jugoslavian hajoamiseen, Milosevicin kaatamiseen, Irakin Saddam Husseinin kaatamiseen ja myös Libyan johtajan Gaddafin kaatamiseen. Ja sitten myös USA nähdään vaikuttaneen Georgian ruusuvallankumoukseen, Kirgisian tulppaanivallankumoukseen sekä Ukrainassa niin sanottuun oranssivallankumoukseen. Kaikki nämä asiat ovat semmoisia, jotka ovat ärsyttäneet venäläisiä. Meidän on ymmärrettävä, että Venäjä ja Putin haluavat todella saada merkittävän aseman maailmanpolitiikassa. Armeija on se väline, joka Venäjällä on se toimii, se pelotease ulkovaltoja kohtaan. Ukrainan kriisi siis uhkaa jäädä pysyväksi, johtuen siitä, että tuo valtavan suuri alue, siis Ukrainan maa, on idän ja lännen välisen jännitteen ja valtapyrkimysten kiista kapulana koko ajan. Onko Jumalan sanassa meille sitten jotain, mikä liittyisi nimenomaan tähän esimerkiksi näihin asioihin? Katsotaan tässä Danielin kirjasta. Danielin kirjan 7. luvussa kerrotaan, ja neljännestä jakkeessa ensimmäinen oli kuin leijona, mutta sillä oli kotkan siivet. Siis petoja tässä kuvataan. Minun sitä katsellessani revästin siltä siivet ja se nostettiin maasta pystyyn ja asetettiin kahdelle jalalle niin kuin ihminen ja sille annettiin ihmisen sydän. Ja sitten jakesta 5. Ja katso oli toinen peto, joka oli karhun näköinen. Se nostettiin toiselle kyljellensä ja sillä oli suussa 3 kylkiluuta hammasten välissä ja sille sanottiin näin, nouse ja syö paljon lihaa. Yleisesti todetaan profetiassa, siis ne, jotka selittää Raamattua, että kysymys on Venäjän karhusta. Muistamme varmaan siellä Moskovan yliolympialaisissa tämä Miska Karhu. Karhu on aina ollut Venäjän symboli. Ja niin se tässä Raamatun sanassakin meille kerrotaan. Venäjä, karhu kuvaa, että Venäjä makaa, sille sanotaan, että nouse ja syö paljon lihaa. Sillä on 3 kylkiluuta, se kertoo siitä, että 3 maailmansotaa tulee. 2 on ollut ja 3. on sitten aikanaan tulossa. Tämä tuntuu tietysti meistä ihmeelliseltä, mutta mitään ei tapahdu Jumalan sitä sallimatta ennalta tietämättä. Kaikki on kerrottu tämän Raamatun kirjassa etukäteen. Mennään Hesekielin kirjan 38 lukuun. Siinä kerrotaan näin. Minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi, käännä kasvosi kohti Gogia Maagogin maassa, Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinasta, ennusta häntä vastaan. Ja sanoo, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä käyn sinun kimppusi Gog, sinä Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas. Minä kuljetan sinua, panen koukut sinun leukoihisi ja nostatan sotaan sinut ja kaiken sinun sotaväkesi, hevoset ja ratsumiehet, kaikki pulskasti puettuja, suuren joukon
suurine ja pienne kilpineen, miekan kantajia kaikki. Persia, Etiopia ja puut ovat heidän kansansa, kilvet ja kypärit ovat heillä kaikilla. Pitkien aikojen perästä sinä saat määräyksen vuoteen lopulla. Sinun on karattava maahan, joka on tointunut miekan jäljiltä, kohottu monien kansain seasta. Mentävä Iisraelin vuorille, jotka kauan aikaa olivat olleet rauniomaana, se on tuotu pois kansojen seasta ja he asuvat turvallisina kaikki tyynni. Iisraelin vuorille sinä olet kaatuva, samoin kaikki sinun sotalaumasi ja kansat, jotka sinun kanssasi ovat, minä annan sinut petolinnuille, kaikille siivekkäille ja metsän eläimille ruuaksi. Kentälle sinä kaadut, sillä minä olen puhunut, sanoo Herra, Herra. Ja tämä kaikki tapahtuu sitten sen tavallaan johdosta, että Jumala haluaa näyttää meille pakana kansoille, miten Jumala näyttää kunniansa Iisraelin kansan keskellä. Mutta mennään eteenpäin tässä Venäjä-dialogissa vielä. USA ei siis halua, että Venäjästä tulee enää koskaan supervaltaa. Itse asiassa Euroopan unionikaan ei halua, että EUlle tulisi sellainen naapuri Venäjästä, joka käyttäisi mahdollisesti valtaa siihen nähden. Venäjä taas haluaa nimenomaan itselleen suurempaa roolia maailman politiikassa. Ja nyt USA käyttää EUta ja myös Suomea painostuksen välineenä maksamatta itse oikeastaan mitään hintaa. Mutta onko Venäjä sitten todellinen uhka Euroopalle ja maailmalle? On ilmeistä, että Venäjä on todellinen uhka. Ja pelottavaa onkin ajatella sitä ja ymmärtää se, että teki länsi nyt mitä tahansa, sillä ei ole merkitystä lopputuloksen kannalta. Eli lievennetään pakotteita, poistetaan niitä tai lisätään lopputuloksen kannalta, sillä ei ole merkitystä. Nimittäin kun Raamattu nyt kertoo ja meillä nähdään, että karhupeto on noussut, niin sillä on paha mielessään. Ja Jumala on sen ennalta nähnyt. Samoin Jumala on aikanaan salliva Venäjä lähteä myös pyhään maahan, mistä äsken luimme tästä. Venäjän sisäinen tilanne on johtamassa siis tämmöisen kansalliskiihkon nousuun ja sitä ruokkii oikeastaan nämä nykyiset tilanteet monella tavalla. Mutta pitääkö meidän suomalaiset olla huolissaan? Ei meidän pidä sitä pelätä, mutta meidän pitäisi Suomessakin kunnioittaa Venäjä naapurivaltiona. Ja muistaa, että Euroopan unionissa on yhteinen ulkopolitiikka. Vaikuttaa sillä, kun kuuntelee ja katselee lehtiä, että Suomi on kovin paljon ottanut kantaa Venäjän tilanteeseen ja silloin me unohdetaan se, että Euroopan unioni se on se instanssi, joka sitten, jonka pitäisi ottaa kantaa näihin ulkovaltasuhteisiin. Sen tähden Suomi pitäisi välttää julkista Venäjän johdon asiatonta arvostelua. Se on niin kuin fiksua ja viisasta. Paasikivi aikanaan sanoi, että Venäjän pelko on viisauden alku. Ainakin näin muistaisin. Mutta ei meillä palaaminen tietystikään mihin suomettumisen aikaan, mutta semmoisen järkevän kansallisen järkevän ajattelun. Ja moni kysyy nyt, että olisiko Suomen liityttävä NATOon. Voi sanoa, että ehdottomasti ei meidän pidä. Nimittäin nuo aseet tuovat vain ydinaseita meidän maahan sekä myös jännitteitä maamme rajoille. Ja ne tavallaan provosoi vaan Venäjää tuomaan lisää aggressiomahdollisuuksia meidän rajoillemme. Meidän tulee siis pitää ja meidän tulee ja pitää neuvotella ja turvata nimenomaan Jumalaan, niin kuin me olemme aina Suomen kansa on tehnyt aikana historiassa. Ja eräs ovahan sai Jumalalta semmoiset sanat, että myös Venäjän kansa on niin pieni Jumalan edessä, että se mahtuu ihan Jumalan kämmeniin. Eikö se ole mahtavan turvallista tietää, että ei maailmanhistoriaa mitenkään sillä tavalla pois hallinnasta Jumalalta. Eli saamme rukoilla maamme ja itsemme puolesta. Nythän tämä NATO-asia on sellainen Baltiassa ja myös Suomen keskustelussa, että NATO pidetään pelotteena Venäjälle, ettei Venäjä uskalla hyökätä, kun me kuuluisimme NATOon. Näin myös Baltiassa ajatellaan. Mutta Henrik Ilves, siis Viron presidentti, pitää Venäjän hyökkäystä viran mahdollisena, jopa todennäköisenä. Ja hän toteaa, että olemme havainneet sotilaslentojen lisääntyneen dramaattisesti. Meidän rajoillamme tehdään massiivisia sotaharjoituksia.
Olemme huomanneet uhkaavan retoriikan lisääntyneen. Ja hän on toteaa myös näin, että Viron rajan tuntumassa harjoittelee jatkuvasti 40–80 000 venäläissotilasta. Hän muistuttaa NATOa Walesin huippukokouksessa viime vuonna annetusta lupauksesta lisätä läsnäoloa Baltiassa. Jos jotakin tapahtuu, NATO pääsee apuun noin viikossa, ehkä 5 päivässä. Ja Henrik Ilves toteaa, että jos seuraa Venäjän harjoituksia, siis sotaharjoituksia, voi päätellä, että jos he hyökkäävät, kaikki on ohi 4 tunnissa, Viron presidentti toteaa. Ja tämä on tilanne se, että Venäjän toiminta on todella nopeaa rajoillamme, jos se haluaa näin toimia. NATO tulee meren takaa ja jos satamat ja lentokentät on jo miehitetty, niin on vaikea edes tulla sitten auttamaan. Turvallisuustilanne myös Pohjoismaiden lähialueilla on kärjistynyt tai oikeastaan lievästi hermostunutta. Viime aikoina olemme kuulleet monista alueloukkauksista niin merellä kuin ilmassa. Ja sen tähden tämä on uutta tämä tilanne kaiken kaikkiaan. Meidän pitää ottaa huomioon, että Venäjä kokee tämmöistä näennäistä uhkaa NATO-kytkentöjen tähden ja monesta muusta syystä. Putinin Venäjä on äärimmäinen versio vanhasta kunnon kapitalismista, sanoo Krugman, joka on erittäin tunnettu taloustieteilijä USA:ssa. Venäjä on oikeastaan kleptokratia, jossa Putinille uskolliset saavat kuoria yhteistä kakusta valtavat määrät rahaa oman käyttöön. Kaikki oli hyvin niin kauan, kun öljyn hinta pysyi ylhäällä. Mutta nyt kupla on puhjenut ja Putinin korruptoitunut hallinto on ajanut Venäjän ahdinkoon. Näinhän on tapahtunut, kun öljyn hinta ja ruplan arvo on alentunut niin merkittävällä tavalla. Mutta Venäjä on nykyään muuttanut myös sotilaspoliittista doktriiniaan. Venäjä täsmentää 7.5. tulleen tiedotusvälineessä olen tiedon mukaan, että Venäjä täsmentää sotilaallisia vaaroja ja uhkia, joita sitä vastaan katsotaan kohdistuvan. Naton lähentyminen Venäjän rajan tuntumaan on mainittu uhkana aina, mutta uudessa versiossa lähentyminen tulkitaan tarkoitushakuiseksi. Doktriinissa todetaan, että ulkomaiden asevoimien ryhmittäminen Venäjän tai sen liittolaisten rajojen välittömän läheisyyteen voi tapahtua muun muassa Venäjän poliittiseksi ja sotilaalliseksi painostamiseksi. Sen tähden Venäjän katsotaan voivan varaavan itselleen oikeuden puuttua naapurin maidensa sisäisiin asioihin. Että Yhdysvaltojen ohjusten kehittely ja Naton kasvava aktiivisuus Itä-Euroopassa on huolestuttava Putinin mukaan. Ja hän katsoo, että Venäjän pitää kehittää kykyään tuhota toisella mantereella oleva vastustaja tai vähintäänkin iskeä sitä sietämättömästi. Ja Tsihi Lin, joka on eläkkeellä oleva maanpuolustusasiantuntija Aleksandr Sihilin, ja hän kertoo näin, että Putin on maininnut puolustusvoimien komentajille, että nyt on tarpeen kehittää strategisia ydinaseita, sillä ne ovat tärkein tekijä maailmanlaajuisen tasapainon säilyttämisessä. Ja Venäjä siis varaa itselleen oikeuden laukaista ennaltaehkäisevän aseen, mikäli koetaan, että maa on ydinuhkauksyökkäyksen uhan alla. Ja tässä todetaan, että vaaran uhatessa Venäjä taloudellisesti, teknologisesti tai raaka-aine markkinoilla maan vastaus voi olla sotilaallinen. Tässä on ikään kuin ääniä tai painoja tuolta 80-luvun sotavarustelusta. Ja Venäjän valtavat sotaharjoitukset ovat nyt myös totta. Ja molemmat, NATO ja Venäjä, ovat harjoittaneet joukkojaan kiivaaseen tahtiin tänä vuonna. Lisäharjoituksia on tulossa. Uusi vilkas vaihe alkoi maaliskuussa, jolloin Venäjä piti laajat pohjoisen laivastoon ja 2 sotilaspiirin ulottuneet harjoitukset. Pohjoinen laivasto harjoituksessa oli peräti 76 000 sotilasta. Mutta vuoden suurin sotaharjoitus Venäjällä on silti ehkä vasta tulossa, ja sen harjoituksen nimi on Keskusta 2015. Mutta NATO on myös tehnyt harjoituksia tänä keväänä Romaniassa ja Bulgariassa. Venäjä ei tule koskaan hyväksymään yhtä maailmanhallitusta, uutta maailmanjärjestystä. Näin Putin sanoi Sotsissa itsenäisten kauppaliittojen liiton Independent Trade Unions Federation Congressille pitämässään puheessa.
Putin viittasi selkeästi kohti Yhdysvaltoja ja länttä, joka on asettunut vastakkainasettelun Venäjän vastaan, perustellen sitä aseellisella konfliktilla Ukrainan alueella. Putin vakuutti, että Venäjä tule koskaan hyväksymään maailmanjärjestystä, jossa vain jotkin asiat olisivat hyväksyttyjä, jotka palvelisivat kiistattoman johtajan intressiä. Myöhemmin Putin on sitten maininnut tästä, että 19.4. puheessaan televisiossa, että Venäjällä ja Yhdysvalloilla olisi yhteinen agenda ja rakentaa sitten semmoista maailmanjärjestystä ja maailmaa, jossa maailmantalous olisi demokraattisempi, vakaampi ja tasapainoisempi. Meillä on yhteinen agenda, toteaa Putin. Ja 9.5. hän sitten lieventää myös puheitaan Punaisella torilla voiton päivänä pitämässään puheessa. Putin korosti tasavertaisen maailmanjärjestyksen tärkeyttä. Yhteinen tehtävämme on luoda kaikille valtioille tasavertainen turvallisuusjärjestelmä, joka ei perustu alueellisiin tai maailmanlaajuisiin liittoumiin, Putin julisti. Mutta meille on hyvä muistaa tämä Jeesuksen puhe tuolla Öljymäellä. Hän puhui 24. luku ja sitten 26. jae. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista. Katsokaa, ettette peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja nälänhätä ja maanjäristyksiä tulee monin paikoin. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Eli tavallaan tämä kaikki, mitä nytkin tapahtuu maailmalla, myös Venäjän kohdalla, on semmoista ehkä Jumalan puhuttelua. Hän sallii tämän tilanteen kärjistyvän Euroopan unionin ja Venäjän välillä. Kaikki nämä tilanteet on semmoista synnytystuskien alkoa, jotka kertoo, että me elämme lopun ajassa. Onko meillä jotain lohdullista sanoma Raamatussa? On. Ilmestyskirjan 3. luku kertoo näin Filadelfian seurakunnalle. Katso, koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä, joka on tuleva yli koko maanpiirin koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Uskoisin, että tuo koetuksen hetki nimenomaan on se hetki, jolloin sitten tulee tuo 3. maailmansota. Emme todella tiedä, mitä on tulossa, mutta tiedämme, kuka on tulossa. Hän on Jeesus Kristus. Hän on todella tulossa noutamaan seurakuntansa ja milloin tuo vaikea tilanne maailmalle sitten syntyy, kuinka monta vuotta siihen menee, kukaan ei tiedä. Ei meidän tarvitse elää pelossa. Jos Jeesus asuu sydämessä, niin silloin meillä ei ole mitään pelättävää, vaan olemme turvallisella pohjalla. Ja Jeesushan sanoi, että jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Eli on tärkeää tunnustaa, että uskoo Jeesukseen ja on Jumalan lapsi. Että Jeesus asuu sydämessä. Me rukoilemme ja voit ihan rukoilla siellä oman päätteesi äärellä. Rukoillaan yhdessä, että jos haluat ottaa Jeesuksen vastaan, jos haluat rukoilla Suomen turvallisuuden Venäjän puolesta, niin rukoillaan lyhyesti tässä yhdessä. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että saamme kantaa oman sydämemme sinun eteesi ja tunnustaa syntimme, hylätä koko syntielämä. Anna uusi elämä, uusi mahdollisuus. Kiitos, että Jeesus Kristus, sä rakastat meitä jokaista ja tahdot ottaa meidät omaksesi. Tule Jeesus minun elämääni ja anna kaikki syntini anteeksi. Ja anna minulle sinun rauhasi, joka on kaikki ymmärrystä ylempi. Kiitämme, ettei meidän tarvitse pelätä enää, taivaallinen Isä, koska Jeesus on ottanut kaikki rangaistuksen päälle, kaiken tuomion. Ei ole enää kadotustuomiota, ei ole rangaistusta, kun Jeesus on antanut meille lunastuksen ja pelastuksen. Ja kiitos, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Sano, Jeesus Kristus, olet minun Herrani. Ja rakas Jeesus, suojele ja varjele meidän omaa maatamme
meidän maamme rajoja, maavesiä, ilma-alueita. Varjelle ja anna rauha Venäjälle, Ukrainaan. Lähetä sinne enkeleitä taistelemaan rauhan puolesta. Sitä me rukoillaan Venäjän sielun ja Venäjän päättäjien Putinin sielun pelastuksen puolesta. Ja taivaallinen Isä, anna meidän maamme johtajille myös siunausta meidän hallitukselle ja presidentille. Ja kaikenlaista Jumalan johdatusta tulevina aikoina. Sitä me rukoilemme. Pelastusta maailman kaikille kansoille, Ukrainaa erityisesti. Ja sinne siviileille voimaa elää sodan ja semmoisen levottomuuden keskellä. Anna sinne rauhanomainen ratkaisu. Jeesuksen nimessä. Aamen.